Ole, ole. Body, body, body. Aha. Histórico. Kokkolan presidentti Anu on lähtenyt oppisopimusmallin kehittämisseminaariin laivalle. Töitä on kuitenkin vinopino odottamassa. Ruotsin laivalla keinuttaa eikä netti toimi etätöiden tekemiseen. Elli-Maija, nyt tarvitaan koulutuksen kehittäjää. Hoida hommaa. Oppari opso opsukkaa. Nananananana. Moi, miten se tehdään kuule vähän etätöitä? Ja mä oon vähän miettinyt. Että niin olin tässä tulostelemassa ihan noita näyttösuunnitelmia. Ja päädyinkin sitten jotenkin tulosteleen kuule JC-kavereitten kantakortteja. Meni vähän noi online-matrikkelit jollakin tavalla sekaisin. Mutta mulla on näköjään tunnukset sinnekin. Ja niin tuli semmonen idea, että näitä opintosuoritusotteita kun tässä kattelee, tai siis näitä kantakortteja, niin tuli vähän sellainen olo, että toi vuosi per virkasysteemi ei välttämättä ihan palvele kaikkia. Mutta mä oon nyt ajatellut, että jatkettaisiin sillä, että nämä tutkinnot saataisiin loppuun oppisopimuksella. Joo. Ja niin otetaan tästä nyt ihan muutama esimerkki. Mulla on näitä kantakortteja tässä ja otetaan tästä nyt tää ensimmäinen. Joo. Meillä on tässä tää meidän nykyinen aluejohtaja Jenni. Minkälaista sillisalaattia. Ei tässä ole minkäänlaista johdonmukaisuutta eikä järkeä. Niin ilmiselvästi kyllä ne valmistavan koulutuksen valmistavat päivät tekis hänelle tosi hyvää. Laitetaan hänet sinne. Joo, ja sitten meillä toinen mitä mä tuossa kattelin oli tää meidän Kokkolan oma vakkuri. Joo, on kyllä viipottanut näköjään siellä ja tuolla, mutta kyllä näyttöjä saisi olla pikkusen enemmän. Että Hopsin mukaan voitais sanoa, että enemmän aluekokouksiin. Mä myönnän kyllä tämänkin tuen. Ja sitten meillä oli tässä vielä ihan esimerkinomaisesti kolmantena toi Oksasen Mikko. Kukas tää tämmönen Oksanen on? Ai niin. Tää on se tyyppi, joka punnelsi itsensä kaljuksi. Tää on kyllä niin erikoismies, että laitetaan hänet tohon erikoisammattitutkintoon. Ja laitetaan varmuuden vuoksi 3 vuodeksi. Joo, että niin tää nyt oli tällä kertaa tämmönen aika nopea lähtötasokartoitus. Mutta äkkiä, kun mä tämän koko jäsenistön tässä käyn läpi, kun on tämmönen näppärä tyyppi. Ja niin ei muuta kuin sitten vaan työn iloa jatkossakin. Oppari opsoo opsukka. Annetaan tollekin. Hopotiti homppaa hoppo. Hopsi opsu opsukka kopsukka. Kivasti rimmaa.